No aivan ehdottomasti eniten aikaa ja energiaa vievä juttu tässä on tämä annoslajitelmien valmistaminen. Elikkä mä herään itse jo ihan siinä kukonlaulun aikaan, kun kahvila aukeaa vasta puolilta päivän, niin valmistamaan näitä annosasetelmia. Ja tämä mun bravuri nyt on ollut ehdottomasti tämä Marikeksi-asetelma. Eli nämähän on sen verran tyyrimpiä, että näitä ihan hirveästi menee. Mutta sitten kun sattuu joku semmonen Helsingin herra käymään, niin aivan varmasti sitten tämä on hänen mieleensä. Elikkä tosiaan tässä on ihan periaatteena tällainen, että tässä on tämä lautanen. Ja sitten on toi tärkein, eli se sisältö, eli tämä Marikeksi. Ja sitten on tämä kupu. Ja ihan viime päivinä mä oon sitten ruvennut vielä vähän sen tässä niin sanotusti, mitä nykyään sanotaan, niin hifistelemään. Niin laittamalla tähän päälle vielä tämän Marianne Karkin. Ja tämähän on ollut sitten pidetty juttu. Että kyllä mä sanoisin, että tällä tämä kahvila nousee vielä ihan valtavaan nousukiitoon. No niin, mut tuu ihmeessä kokeilemaan, jos tuut käymään niin tätä ravuria.